Tällä Junnila Suomen ennätys korkeuteen tulossa yppää. Paavo Nurmen stadion alkaa taputtamaan rytmikkäästi käsiään yhteen. He tietävät, että tässä hetkessä on kyseessä paljon. Rimakorkeudessa 1,97 m. Yksi kauneimmista lajeista, korkeushyppy. Ja Ella Junnila Suomen ennätyksen kimppu! Turussa. Huhhuh, olipa kova. Kova hyppy. Korkea hyppy. Todella korkea. Tuossa on ilmaa. Joo, en tiedä mistä teillä kaivotin. Ehkä hän syttyi vasta, kun tuli Suomen ennätyskorkeus kehiin. Niin. Yleisö nousee seisomaan. He tietävät todistaneensa jotain todella hienoa ja ainutlaatuista. Ja tänään nähdään yrityksiä 2 metristä. Suomalaiset. Olisiko näin? Olisi muuten, olisi mennyt paljon enemmän vielä tuolla hyppyllä. 2 metrin hyppy. Oli. Se on yksi yleisurheilun suurista haamurajoista.